No niin, kisa otetaan. Lähden pistetään tuo Eukon kanto kisaat sä käy. Katsotaan, miten tullo tapahtuu. Minä esittelen omaakaan, että on minun työpari on Marjo. Petri ja Joy, Filippiini, Suomi pari. Lähdetään taistelemaan viikonloppuna Sonkajärvellä. No niin, Marjo, tuu sieltä. Ala loppukalta! No ei! Kuka on lähettäjä? Yky, onko se lähettäjänä? Jaha, papparani. Tämä taisi olla aika selvä peli. Martti tulla siihen. Jes! Jes! Hoppeet! Hoppeet, Johan. Kiitoksia. Oi, oi, oi.